Erittäin hyvää päivää kaikille. Tää on 4 parasta apuliikettä rinnallevedon tukemiseksi. Jos sua kiinnostaa painosto tai rinnallevedon kehittäminen, niin oot valinnut ihan oikein videon. Jatketaan samalla rataa kuin tempauksessa, eli katsotaan 4 parasta mun mielestä parasta apuliikettä, mikä tukee rinnallevedon kehitystä. Edelleen otetaan huomioon, nämä ei ole mitään absoluuttisia totuuksia. On olemassa muitakin hyviä liikkeitä. Tässä on vain 4 mun mielestä parasta liikettä. Muistathan vielä tilata tämän kanavan ja laittaa sen pienen herätyskellon soimaan vastaavallisten videoiden varalta. Mainos. Ei mitenkään maksettu sellainen, vaan ihan oma mainos. Nyt mulla on tullut myyntiin valmisohjelmia. Valmis painosto-ohjelmia niin aloittelijoille kuin kokeneillekin treenaajille. Eli käykää katsomaan tuolta alhaalta linkistä mun verkkokauppaa. Sinne on tullut 2 erilaista treeniohjelmaa. Toinen tosiaan aloittelijoille 2-3 harjoitusta viikossa ja toinen vähän kokeneemmille 4 kertaa harjoitukset viikossa. Mutta ei sit enempää, käykää katsomassa. Lisäksi ottakaa seurantaa Vetoperille Instagram-profiili. Se on mun perustava suomalaisen painonnoston yhteisö. Ja sinne tulee materiaalia, erilaista materiaalia liittyen painostoon, mitä tapahtuu Suomessa ja lähinnä Suomessa, mutta myös ehkä jotain tietoa myös maailmalta. Nyt videon pariin. Samalla tavalla kuin tempauksessa, niin meidän täytyy nyt pikkasen miettiä, että mitä rinnallevedossa tapahtuu. Rinnalleveto voidaan jakaa myös 3 erilaiseen vaiheeseen, johon kuuluu vetovaihe, ojennusvaihe ja vastaanottovaihe. Ja periaatteessa siihen sitten päälle vielä pitäisi tulla kyykystä ylös. Nämä apuliikkeet, mitä mä nyt on ottanut tähän, niin niillä kehitetään jokaista näitä osa-aluetta, jokaista näitä noston osaa, jolloin nosto kehittyy siis kokonaisuutena. Tarkastellaan nyt jokaista apuliikettä ja osaa erikseen lähtemällä liikkeelle apuliikkeestä numero 1. Raaka rinnalleveto. Miksi saattaa joku tarkkaavainen katsoja sillä kysyä? Siksi, että rinnallevedon vastaanottovaiheessa usein jää semmonen ehkä 5-10 senttiä vajaa tilaa tonne tangon ja rinnan välille, jolloin tanko hieman tipahtaa ja lysähtää sitten rinnalle sinne kyykkyyn, jossa me menetään sitten voimaa. Ja kyykystä ylös tuleminen on paljon vaikeampaa ja todennäköisesti myös silloin saattaa nosto epäonnistua. Miten raaka rinnalleveto auttaa tähän? Sillä voidaan rytmittää sitä vastaanottoa eri korkeuksilta. Kyllä, kuulitte oikein. Eri korkeuksilta. Raaka rinnallevedon ei ole pakko olla ihan pystyyn tehty, vaan se voidaan ottaa vastaan eri korkeuksilta. Ja tämä suosittelenkin. Luonnollisesti näin myös tapahtuu, kun laitetaan lisää painoa tankoon. Yleensä puhutaan semmonen paralleelitason, eli noin siellä vaakakyykyn yläpuolella, kun otetaan vastaan, niin puhutaan vielä raaka rinnallevedosta. Joku saattaa määritellä toisin, mutta mä hyväksyn sen sillä tavalla. Tällä tavalla me voidaan siis opetella vastaanottoon rytmiä ja jämäkkyyttä, niin sitten se kokonaisuuskin kyllä paranee loppupeleissä. Koska kyykkyyn mentäessä rinnallevetohan muistuttaa loppupeleissä aika pitkälti raaka rinnallevetoa. Tanko otetaan vastaan siinä korkeudella, missä tulee, käydään vaan kyykyn kautta, jarrutetaan hieman kyykkyyn, tullaan ponnistuksesta ylös. Sitten mennään apuliikkeeseen numero 2. Ei tule varmaan hirveänä yllätyksenä, mutta työntöveto. Rinnallevetohan on pitkälti vetoliike. Puolet liikkeestä on vetoa ja puolet on sitten sieltä kyykystä ylös tulemista aika pitkälti. Joten työntöveto on varmaan aika hyvä liike tähän. Työntövedossakin kannattaa käyttää eri suuruisia painoja, eli sillä voidaan kehittää myös niin sanottua maksimivoimareserviä, eli tehdään reilusti isommilla painoilla kuin työntö. Voidaan tehdä nostoja siellä työnnön maksimipainoissa, plus miinus ehkä jotain 10%, tai sitten siellä optimitehoalueella 80-85% painoissa. Optimitehoalueella siis työnnöstä. Työntövetoa voidaan tehdä myös huomattavasti kevyemmillä painoilla, siellä 30-40% painoilla, jolloin sillä saadaan huomattavasti enemmän nopeutta kehitettyä. Vastaavasti, kuten tempausvedoissakin, työntövedotkin voidaan tehdä korkeana, eli yrittää vetää mahdollisimman korkealle tonne rinnan korkuudelle asti, mikä myös opettaa hyvin vedon liikerataa läheltä kehoa. Ja sitten apuliike numero 3. Rinnalleveto polven yläpuolelta. Tämä liike voidaan toteuttaa pukelta polven yläpuolelta tai riipusta, vähän mielen mukaan, voi vaihella ja kannattaakin vaihella. Kakkosvedossa ja kolmosojennuksessa tuotetaan suurimmat tehot tässä lajissa, joten on oikeastaan aika tärkeää, että tätä kyseistä nostomatkaa harjoitellaankin sitten paljon. Eli riipusta tehtynä ja pukelta tehtynäkin sitä korkeutta voi säädellä, kunhan se on polven yläpuolella, niin se voi olla puolesta välin reittä tai suurin piirtein lantion korkuuelta. Myös koska nostoaika lyhenee tässä huomattavasti, niin on paljon merkittävämpää se allemedon nopeus ja rohkeus. Tällä on siis hyvä harjoitella myös päätä, jos on vaikeutta, ongelmia tai mitä tahansa mennä tangon alle. Sitten apuliike numero 4. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä. En tiedä tuleeko yllätyksenä, mutta etukyykky. Kyllä vain. Siinä vaiheessa kun tanko on asettu rinnalle, niin liikkeestähän muuttuu etukyykky, joten on aika tärkeää, että sitä myös harjoitellaan. Lisäksi voiman määrää ei voi painottaa liikaa. Kun jaloissa maksimivoimareservi on tarpeeksi suuri,
niin takuu varmasti sieltä kyykystä ylös tuleminen ei tule sitten olemaan ongelma, jos sinne tangon väliin pääsee. Etukyykyllä myös harjoitellaan tangon hallittua jarruttamista kyykkyyn ja sitä ponnistusvaihetta sieltä ylös, jossa hyödynnetään sitten lihaksiin kertynyttä ja jänteisiin kertynyttä elastista energiaa. Muistakaa tehdä myös nopeita ja tehokkaita etukyykkyjä, ei pelkästään niitä maksimaalisia ja hitaita etukyykkyjä, koska luonnollisesti, jos me harjoitellaan etukyykkyisen nopeutta, niin rinnalla vedossa myös nopeus kehittyy. Ja siinä olikin kaikki 4 parasta apuliikettä mun mielestä rinnallavedon kehittämiseksi. Oikein paljon kiitos, että jaksoit katsoa tää videon loppuun. Jos tykkäsit tai hyödyit, pistä peukkoa ylöspäin, kommentoi tonne alas jotain ja mä toivon, että me nähdään ensi kerralla. Se on morjens!